paras sokkelo? Tässä murropaketissa lukee, että Masa maissihiutalle pitää ottaa sokkelon läpi. Jos mä olisin Masa, kaipaisin enemmän haastetta. Nykyään ei osata enää tehdä kunnon sokkeloita. Niiden pitäisi olla isoja ja jännittäviä. Herb? Ymmärrän jo sanomattakin. Hei Candice. Mitäs teet? No, Jeremy vie mut tänään rullaluistelemaan ja mä ajattelin vähän harjoitella. Ei hätää! Ei kun hommiin. Hei, entäs Perry? Huomenta, agentti P. Hupsis, siivojamme ovat lomalla, mutta otan tästä kosteuspyyhe. Asiaan. Tollon työ on kadonnut. Me etsimme häntä kaikkialta, emmekä löytäneet